Tänään tän. Joo, very nice, very nice, very nice. Ja sit kun ennen kuin kukkaa alkaa tästä valittaa, niin ei nouse keula. Vitun sileä. Tää ei toi nyt vitun sileä, mutta en osaa keulia. Vittu. Niin ei nouse hiekka tiellä paurista. Oisko ekalla? Ei ollut eka yritys. Vittu kun tärisee. Ostakaa. Älkää ostakaa. Ehkä. Maybe. Ostakaa tai ehkä älkää ostakaa. Metsämarjoja, perkele. Ja metsämansikoita. Hei kato perkele, tää on ihan hyvä satsi. Ei nää metsävadelmia perkele, ei vittu mun niska. Tippu. Vittu. Ei perkele. Oli täällä pari muuta. Ei täällä on ihan kypsä. Ei vittu toi piste. Jamsku tää ralla. Hei tässä on kunnon pensas perkele. Tuolla... Eikö noin jotain vittu... Tuollakin on lisää. Jumalauta. Menee takaspäin niin Pyry! Toi vittuu videolta!
tuossa menneen videolle niin selityksenä se, että toi vaihepoli on ihan vitun löysä. Mä yritin ottaa sitä irti, mut siinä on siellä on hiekkaa välissä, niin se ei lähde vittuun mitenkään. Videon nimessä voi tulla Yamaha Rider Boost Day. Kyllä se vetää! Hyi saatana, vittu täällä haisee paska. Jaha. Vittu näitä littuja, saatana. Vittu mä heitän tänne joku myrkyn kohta, niin vittu kaikki ötökäisiä littut kuolee. Vittu oli väärä. Vittu tääkin on saatana rehellisesti kuin jonkun koska se on vitun mukava vetää pellolla. Ai vittu mä GoPro päällä. Moro! Moro! Tiedätkö kenen maalla sä ajat? Joo, tää on Rikalan pelto ja mä sain luvat pari päivää sitten. No se on hyvä, joo, koska toihan on kaupungin puolta ja siellä kävi joskus joku niin kuin Jonnet räppäämässä ja rikkomassa kaikkia paikkoja, niin se oli vähän huono. Joo, mä tiedän. Meillä on kato itellä maatila ja peltoa, niin... Joo, hyvä. Ei mitään, kovaa ajoa. Ei kiitos, samoin. Tohon tuli se jätkä, kun katsoi varmaan musta videoa silloin yöllä. Se on vitun asiallinen. Niin se vaan tuli sanoa, että mä sain kameralle se vittu ykävideo käytännössä.